Tiesitkö, että sinun pitäisi pystyä puraisemaan tätä mehujäätä niin, että hampaisiin ei vihlo? Vihlonta johtuu yleisimmin siitä, että hammasluu on syystä tai toisesta paljastunut. Ja tähän on erilaisia syitä. Esimerkiksi ikenien vetäytyminen, hampaiden kuluminen, sitten hampaiseen voi tulla reikiä tai vanha paikka voi lohjeta. Ienvetäytymää yleisimmin aiheuttaa se, että jos harjaat liian kovalla hammasharjalla ja käytät liikaa voimaa, mutta myös nuuska- ja nikotiinipussien käyttö aiheuttaa ienvetäytymiä. Hampaiden kulumisen isoin syy on narskuttelu, mutta lisäksi kulumista voi aiheuttaa happamat ruuat ja juomat, esimerkiksi energiajuomat ja limsat. Myös kuuma, makea tai pelkkä kosketus voi vihloa, mutta oli miten oli, syy kannattaa aina selvittää hammaslääkärissä.